ollaan sitten puolessa välissä kisoihin valmistautumista. Viikko 3 meneillään ja huomaa, että nyt se mind game on alkanut, eli pitänyt suhteessa keskittyä noihin mentaalipuolen asioihin paljon enemmän, ja ne on tullut jotenkin ajankohtaiseksi nyt tällä viikolla. Paljon on sattunut ja tapahtunut, eli meno on ollut aika kovaa. Enemmän selkeästi myös nyt mulla pyörii mielessä kaikki kisa-asiat jotenkin, myös kunto. Mikäköhän on siellä linjaus? Liitto on mulle sen verran kuitenkin uusi, että sekin voi olla vähän erilainen kuin ennen. Vaikka sitä uskoiskin omiin mahdollisuuksiin ja olisi hyvä tukiverkosto ympärillä, niin kyllä hetkiä tulee, kun miettii, että meneekö kaikki putkeen, ehtiikö, tulee niitä epävarmuuden hetkiä. Mutta niistä on sitten vaan päästävä yli eikä saa liikaa miettiä. Loppupelissä kuitenkin, että vaikka on rankkojakin päiviä, täytyy muistaa se, että mä uskon siihen ilon kautta tekemiseen ja suurimmaksi osaksi mä nautin tästä tosi paljon. Ja jollet sä usko itsees, niin ei kukaan muukaan suhu usko, joten täytyy olla aika vahva. Mimosa on ystävänä tosi huomaavainen, superlojaali, kiltti. Mimosalla on aina aikaa kuunnella. Ja lajina toi bikini fitness, niin täysin tälleen ulkopuolisena näyttää välillä aika hurjalta. Mutta mulla on myöskin tosi paljon niinku kunnioitusta silleen sitä omistautumista kohtaa, mitä se laji vaatii. Ja Mimosan heikkous tämän lajin urheilijana on ehkä aikaisemmin ollut se, että menee just niin 100%. On ehkä tullut vähän vedettyä itsensä liiankin piippuun, mutta se on mun mielestä semmoinen asia, missä Mimosa on kehittynyt tosi paljon, että on oppinut kuuntelemaan enemmän niitä omia rajoja ja selvittämään, että mikä sopii niin kuin itselle. Mimosan isoin vahvuus urheilijana on ehkä se, että Mimosalla on niin kuin semmoista oikeaa iloisuutta ja onnea siihen harrastamiseen. Että Mimosasta näkee selkeästi, että hän ihan oikeasti nauttii tosi paljon urheilemisesta ja sit erityisesti tästä lajista. Kyllä lavakarismaa löytyy niin kuin roppakaupalla. Tässä vaiheessa kisoihin valmistautumista tosiaan nyt korostuu aika paljon kaikki toi henkinen puoli. Ja totta kai myös miettii, että mitkä ne omat tavoitteet on. Vaikka alusta asti mä sanoin, että haluan lähteä tavoittelemaan sitä mestaruutta. Ja se pitää edelleenkin paikkansa, että haluan tavoitella mestaruutta ja hyvää sijoitusta joka tapauksessa niin, että oltaisiin siellä podiumilla, niin siitä huolimatta omallakin kilpauralla niin aina kaikki ei ole mennyt putkeen. Ei se ole ollut helppoa. Kyllä silloin on monta kertaa tullut mieleen semmoinen, että totta kai on itse pettynyt, mutta myöskin kasvojen menetys on käynyt mielessä. Eli juuri se, että mitä muut ajattelee ja onko kenties pettänyt sitten ne, ketkä on suhun uskonut. Mulla ainakin on tosi vahvasti mielessä aina se, että mun täytyy itse olla tyytyväinen siihen mun kisasuoritukseen ja koko siihen valmistautumiseen. Tämä on siitä aika raaka laji, että tämä on tosi subjektiivinen, eli ei ole mitään, millä mitata sitä, kuka olisi paras, vaan tosiaan aika subjektiivinen laji, eli ikään kuin mielipide ja arvostelu ratkaisee. Ja ei voi tietää, mitä se tuomaristo aina hakee. Ja vaikka on tietynlainen linjaus, niin sekin voi kisasta kisan ja liittoon jopa vaihdella. Ja siinä vaiheessa ei auta mitään muu kuin se, että sä tuot sen itse, sen oman parhaan pakettis sinne lavalle. Ja oot paras mahdollinen sinä. Ja juurikin se on yksi syy, miksi ei kannata verrata itsensä kehenkään muuhun. Pettymys voi olla aika kovakin, jolle et sä oot lähtenyt kisamaan oikeista syistä. Mutta se on mulle kuitenkin kaikkein tärkein, että mä voin sitten 3 viikon päästä seistä siellä Saksassa sitten lavalla sillä fiiliksi, että mä tein kaikkeni. Ja kuitenkin se, että mä toin paremman paketin esimerkiksi, mitä mä viime kerralla toin. Eli lähden voittamaan tietyllä tavalla kliseisesti kyllä itseäni, mutta vaikka nyt on tosi
tosi paljon halunnut keskittyä ja miettiä myös kisa-asioita ja sinällään rauhoittua niiden äärelle, niin kuitenkin mulle kaikkein tärkeintä on se, että mulla on vastapainoa myös kisaamiselle ja on sen tyylinen ihminen, että tarviin jotain ihan muutakin ajateltavaa. Ja yksi asia, mikä aina auttaa niin sanotusti juurruttamaan itseensä, on se, että on luonnossa, mökillä, rauhoittuu ja keskittyy vaan siihen hetkeen. Toinen asia, joka on mulle myös aivan henkireikä, on mun kaksi ihanaa koiraa. Olen siis kahden onnellisen koiran onnellinen omistaja. Ja onhan se ihan mielettömän kiva, että viimeistään siinä vaiheessa, kun nämä kaksi tulee sitten hännät heiluja vastaan vähän rankemmankin päivän jälkeen, niin enemmän voi olla muuta kuin hymyssä suinku kohtaan ne. Juurikin se, että oma elämä on todella paljon muutakin kuin vaan sitä bikini-fitnessä tai fitnessä. Että totta kai, kun mä valmistaudun kisoihin, niin tähtään satalasissa ja mulla on paljon tavoitteita. Mutta se, että sen lisäksi mä olen myös sisko, mä oon tytär, ystävä, kollega, kahden koiran omistaja. Ja mulla on paljon muitakin kiinnostuksen kohteita. Itse oon ainakin ihan mielettömän kiitollinen ja onnellinen siitä, että mulla on tosi hyvä tukiverkosto, lähipiiri, jotka on mulle tosi tärkeitä. Ja musta on tosi ihanaa, että mun ystävät on tosi erilaisia. Eli mun ystäväpiirissä ei tosiaan puhuta pelkästä kanasta ja parsakaalista ja treeneistä, vaan ihan maan ja taivaan väliltä. Ja tosi iso ja hyvä vastapaino tälle kaikelle kisaamiselle on mun mielestä mun työt sekä sitten mahdolliset opiskelut aikoinaan. Eli juurikin silloin, kun opiskelin yliopistossa, niin mähän tein mun kandin ja taisin tehdä gradunkin niin, että mulla oli kisa tähtäin. Ja päinvastoin hyvin kaikki meni, eli peräänkuuluttaisin sitä, että elämässä on hyvä olla muutakin kuin sitten ne pelkät kisat. Mä koen, että urheilijan olisi hyvä tuntea itsensä ja sen, mikä tuo voimavaroja siihen omaan urheilijan arkeen. Mun tapauksessa se on vastapaino ja koen, että se tekee musta vahvemman urheilijan. Vaikka tääkin viikko on ollut jo jännä viikko, niin fakta vaan on, että jännemmäksi menee, mitä lähemmäs kisoja mennään. Eli katsotaan, miten treenit muuttuu, muuttuuko ruokavalio ja juurikin se, että tietysti miten toi oma pääkoppa pysyy mukana. Sekä sitten bikinit. Ne on jo laitettu alueelle, mutta niitä käydään vielä sovittelemassa ja nekin saan tässä pian kotiuttaa. Sen lisäksi alkaa sitten kaiken näköinen muukin preppaaminen, meikit, iho, kaikki tämän tyyliset esiintymiseenkin liittyvät asiat. Tosiaan, tahti ei siis ainakaan pääse hidastumaan, joten ensi viikkoa.